Koska musta tuntuu, että mulla oli sellainen olo, että mä oon jotenkin... Syyllinen. Sä oot ollut tosi kovassa paikassa ja tehnyt varmasti parhaas. Ja enemmänkin. Mä näen sen susta. Nythän sä voit korjata välis Eetun kanssa. Miten se Siru ei pysty pitämään siitä maksasta huolta, niin kuka siitä silloin vastaa? Sinäkö? Siis mä en nyt ymmärrä, mitä sä haluat. Eikö Siru saisi saada uutta maksaa? Mä haluan, että ne ihmiset, jotka tekee sen päätöksen täällä, jotka yrittää auttaa Sirua, ne pystyy tekemään päätöksen totuuden pohjalta, eikä minkään vitun lässytyksen. Mä oon pahoillani. Lupaan pitää ensi kerran suuni kiinni. Siis sun vahvuushan on just sun mielipiteet. Ja se, että sä uskallat sanoa ne ääneen. Niin kuin tasaisempi elämä. Ymmärrettävä toive. Niin, vaikka mun ex-miehen mielestä mä en edes pysty semmoiseen. No hän voi olla puolueellinen sanomaan. Onko sulla työpaikka? Mä oon äidinkielen opettaja. Täällä on mainintoja maksamattomista koroista. Joo, niistä tuli pari kirjettä joskus. Kun mä kävin täällä, mulle sanottiin, että hän oli käynyt hoitamassa ne. Hän ei ole maksanut korkoja ollenkaan, katsos vaan. Saanko mä kysyä, että miksi tätä lainaa ei ole lyhennetty ollenkaan? Siis tää on pulled-laina. Et sä tiennyt, kun sä laitoit nimestä tähän? Tultiin vähän tervehtiä. Sillä äitis oli aika huolissaan. Äiti, tuos mulle yksi kalja. Sinun ei pitäisi juoda, se tiedät sen. Saatana, ala jauhaa. Kai siellä kävit kaupassa ja ostit kaljaa. Humalassa ei välttämättä huomaa hypoglykemia-oireita, eikä käynnissä aina muista. Tiedän kyllä. Sori. Emme olla mitään tuomareita täällä. Me viedään Istokoksin päivystykseen, niin voit sieltä sitten kysellä. Okei. Right for each other? No, we're not right for each other. We are perfect for each other. No, we're not perfect for each other. We may be perfect for each other if we didn't live in a real world. But I live in a real world and I need a life that is more structured. What? I did not say you were weak. You said it before. I did not call you weak. You said it before, so. I did not say you were weak. Do you love me? That is not the point. That is the point. No, that is not the point. You did not answer me. Yes, I love you. Yeah. And my Uber is here. Paljon onnea, Kun sul tommotti oli varaa? Kävin Mäkkärissä. Ja säästin.